Tämä on kunnianpäivä. Aiotko taistella Russia ykköstä vastaan? Mikä taktiikka? Öljää! Tak maršálu se nelíbily ty bílé nálegy, které by byly hodné spíš do nemocnice než hry půjště. First round. Fighters ready. Pojď. Stop fight! 3-0 USA!
now 2-0. Winter goes to Unison 1. Not really. We kind of hoped we could have get this guy in the first match, but they didn't let him in because of his shoes. But he got new shoes now. Ottaako Jyni vettä? Joo, heti kun täältä päästään, niin mä tulen sulle kaliin. Joo, ei mitään. Katsotaan tosi lemmaustua aika. Ei mikään kiire. Muuten sama aloituskenttä, mutta minä ja Japi vaihdetaan paikka. Täällä Janne, Eero ja Lappi. Seuraava aloituskenttä vai? Joo. Hyökkää tyhjyydestä. Hirve suoraan kallon pohjan takaraivoa. Jalat lähti välittömästi alta. Hetkellisesti tajunta kankaalle. Rupes tinnittämään päässä, sattuu saatanasti. Sinne tuli. Ei mitään, hyvällä sykkeellä vaan eteenpäin. Hyvin noin matsit on mennyt. Teillä on vaan kova lohko. Ja muistakaa, että vaan kaksi voi mennä nyt vaihtoon. Aivan totta. Eli miettikää, pystytte, jos pystytte jatkaa, niin jatkat. Israel 1.
tekijät kentällä? Kyllä olet. Aloitetaan kovasti. Teemu ja Pete. Anatoli. Miten ne kuulutti? Sinä. Haluatko joku vielä ihan? Mä voin mennä. Arttu tulee. Joo, Arttu. Ei, ei kun vaan tarkastukseen vaan. Liikkuu. Venäjä pudottaa nää aika nopsaa. Sä teet niin vieressä väistökampi, mä olin pakko tehdä noin samaa.
I'm becoming a hard sport addict. Can you get it from Russia? No, it's a secret Finnish invention. Miten muiden vointi? Arttu menee kentälle. Sami kentä. Minä Pete jäädään, kuka muu jää vaihtoon? Robert jää vaihtoon. En jää! Okei, mä jään. Lakki saa jäädä väliin. Huomenna aamuna taas sama juttu kuin tänäänkin. Ne matsit alkaa 9:00. Tänään oli meininki korkealla, vedettiin kaikki miesten matsit läpi. Voidaan antaa aplodit itsellemme. Kaikilla meni hyvin, todella hyvin. Kolmonen veti älyttömän hyvin. Siellä oli muutama ihan loistotähti, ketkä teki paljon töitä koko porukan eteen. Mutta muutenkin suoritus oli tasasta ja hyvää. Kakkonen veti myös älyttömän hyvin. Lohko oli kova, älyttömän kova. Ja sieltä ei tullut helppoja vastuksia. Mut niistäkin selvittiin kunnialla. Ykkösen osalta kans. Meni erittäin hyvin. Olen ylpeä teistä. Muutamia kaatoi sinne tai tänne, niin me oltais voitettu enemmän niitä matseja. Mut se tarkoittaa sitä, että lisää reeniä, lisää staminaa. Okka! Okay!